Tervetuloa rakkaat katsojat jääkiekon erikoisohjelman E-liiga Late Nightin pariin. Minä olen juontajani Lärvinen ja tuttuun tapaan studiossa mukana Ville Uusitalo ja Jere Pehkonen. Hyvää iltaa. Morjesta. Hei, mennään taas suoraan katsoa, mitä jääkiekon maailmassa on tapahtunut. Ja nyt tähän kohuttu, että Sanjos ja Sarks on antanut kenkää kohupelaaja Evander Kaneille. Ei ollut yllätys. Ei todellakaan. Track record on pitkä. On veropetosta, koronapetosta ja kaikki petokset samalla äijällä. On käyty läpi Kanadan puolella NHL:n pieni joukkue, Winnipeg, pieni kaupunki, sama Jenkkien puolella, Buffalo, mutta nyt on sitten menossa edelleen NHL. Mä olisin toivonut, että mies olisi tullut Suomeen ja SM-liigan pienimmälle paikkakunnalle, eli Raumalle. Kyllä, ehdottomasti. Se on niin pieni paikka, että siellä ei voi ajatua hölmöyttä. Joo, silloin kyllä ollut sillä kaverilla, kun se on herännyt aamulla, silloin on lompakko mukana. Se on painanut 56 milliä tähän päivään mennessä ja tehnyt henkilökohtaisen konkurssin. Ja kaveri ei kumminkaan mikään hirveän vanha vielä, mutta toivotaan, että saa jotain tuonne pesämunaa sitten vanhoja päiviä lystiksi. Miettikää, kaveri on tuhlannut 56 miljoonaa. Tuohon ei pysty Suomen verotuksella. Ja nyt on huhuiltu, että Edmonton Oilers olisi sainaamassa Evander Kanea. Ja mun mielestä, onko Oilers oikein paikka? Että meneekö niin hyvin, että niillä on varaa ottaa tuommoinen? Ne on miettinyt sen. Niin. Nyt on liian hyvin. Jotain sekoitusta tähän pakkaan tarvii. No, mä oon vähän ehkä eri mieltä. Tuommoinen äijä, kun tulee aamulla koppi, niin kyllä se kusee kaikkia muroja. Niin, sanotaan, että Oilersille Evander Kane on ehkä ratkaisu niihin ongelmiin. No, ehkä tulee vaan lisää niitä ongelmia. Kenenkaan ne nyt taistelee. Joo, kyllä. Kusee murot ja rahat. Hei, sitten oli toinen juttu, niin NHL:ssä on nyt paljon puhuttu pukeutumisesta ja monia ärsyttää pukukoodi, koska kaikki haluaisi nykyään muuttaa tästä normaalipuvusta, niin tämmöiseen street fashioniin, niin mitä mieltä äijät olette siitä? No, mä oon kyllä sitä mieltä, että ehdottomasti pitää olla pukukoodi ja jos joku on sen niinku oivaltanut, niin se on Patrick Pate Laine ja suoraan Tesomalta. Kaveri on ensin remontissa, sitten monta kuukautta. Sitten kun se tulee takaisin, se vetää ihan ylilyönnin nopeilla laseilla siihen ja valtaa otsikot sillä. Ja sillä se tuli hienosti takaisin ja teki vielä pussinkin. Ja mä en tiedä, pitäisikö sitä vapauttaa pukukoodia ollenkaan, jos Pate näyttää nyt jo tolta. Ja sen lisäksi kannattaako vapauttaa, koska mä kyllä tiedän, että minkälaista street fashionia esimerkiksi Sonkajärveltä tai Kälviältä tulee. Ja sieltä saattaa tulla se seuraava suomalainen ykkösvaraus, niin mikä NHL-koppi ei kestä sitä kaksitahtipensaa hajua, mikä sieltä on tulossa. Raju itseluottamus, raju. Moni NHL:ssa haluaisi ottaa mallia myös esimerkki NBA:stä, jossa pelaajien saapuminen stadionille on kuin muotinäytös. Ja siellä on molemmissa punaisella matolla ylipalkattu miljonääri, mahdollinen syömis sekä mahdollisesti huumeongelma on mukana siinä samassa paketissa. Ja jos NBA:sta otetaan vielä enemmän mallia, niin siellähän jokaisella NHL-pelaajilla on sitten kopissa myöskin oma käsiase. Sitten sellainen uutinen, mikä ei ketään yllätä. Alexander Barkov oli valittu vuoden jääkiekkoilijaksi urheilijatoimittajien äänestyksessä. Kermane-sentteri. On se hyvä. Se on Kermane. Ja täysin ansiosta. Se on vaan harmi, että tuolla urheilutoimittajien liitossa varmaan edelleen on joku 3-4 sitä mieltä, että Iivo Niska se olisi pitänyt olla. Niin, oikeasti. Tämä pitäisi urheilutoimittajat palkita. Se oli kumminkin jääkiekkoilija äänestys. Se on erinomainen suoritus urheilutoimittajilta sen verran, mitä urheilutoimittajia tuntee. Joo. Hei, tämä oli hyvä. Ässät pyrkii selviämään koronatappioista käynnistämällä. Pata ei pysähdä kampanjaa ja näkyvyyspaketilla niin pystyy myös hallin nimen laittaa uusiksi. Joo, onko mitään suosikkeja? No mä lähtisin paikalliselta kannalta katsoa, että mä tekisin sitä enemmän porilaisia. Kaikki, ketkä on Isomäellä käynyt, niin tietää, että se ei kovin iso mäki ole, niin mä tekisin sitä porilaisia, jotka sanois, että tuo noin, niin ei tää nyt niin vitu iso mäki ole. Areena. Hei, Pelikans oli käynnistänyt myös kampanja, missä sä pystyt valmentaa päivän pelsuja 100 000 eurolla. Mitä tekisit ekana? Meikä laittaisi jätkät juokseen Cooper-testi. Tai saakeli. Mä laittaisin ampumaan kaukalapallolla tonttuja kylän hirren päältä. Tässä hei, Lahteen ilmaiset vinkit. Unohtakaa ne aamujäät. Seuraavaksi mennään katsomaan ottelutuloksia ja E-liigassahan on playerit saatu käyntiin. Mennään sitten tsiigaan. Siellä on tosiaan ottelu HIFK Ilves, siellä on Nicke Dängels, yksi ennakkosuosikista mennyt jatkoon. Ja suurimpana yllätyksenä, niin hei, Pelikans ja Eki Tammenpää on ulkona. Ei jatka enää. No mä olisin kyllä heittänyt sille muutaman kolikon, että se olisi vielä tuolla välierissä ainakin. Kyllä.
Mutta sitten siellä on meidän studio-oma poika Artuccio, niin 2-0 voi tulla jatkossa Vaasa Sporttiin vastaan perjantaina. Totta kai. Ja kaikki kunnia tietenkin TPS:lle ja Sportille, mutta kyllähän tässä on hegemonia finaalia rakennella aika isoista. Tuossa on Artuccio, Nicky Dangles, IFK-tappara. Joo, kyllä mä siihen laitan aika monta kolikkoa kiinni. Kumpi voittaa? Artuccio. No, Artuccio. Kyllä. Hei, sit katsotaan, mitä liigassa on tapahtunut. Ja mitä siellä on tapahtunut? Ilves kärjessä. No, ei ole ainakaan mulle mikään yllätys. Siellä on tehty pitemmän aika hyvä duuni ja sinne on saatu hyvin pelaajia. Ja siellä on maajoukkuekaveri ja vähän vanhaa kettua haettu sinne mukaan. Niin ei yllätä yhtään. Että, siellä on hyvä meininki tällä hetkellä. Siellä on menossa melkoiset härkäviikot. Kyllä, ja koronaviikot myös. Mutta Ilves on vetänyt vahvaa peliä ja on ansaittu, onko? No mun mielestä on, että semmoinen niinku joka päivä on niinku mahis voittaa, kun ne pelaa. Että tosi hyvää peliä pelaa tällä hetkellä. Ne on paketti kasassa. Ja otetaan tähän väliin mainoskatko, eli mennään katsomaan vähän kaupallisia tiedotteita. Tervetuloa takaisin ja tähän heti alkuun, niin lähdetään katsomaan viikon highlightit. Se on Ilves Jyppi-matsi. Terve. Kevyet. Höynättiä. No, toi on perinteinen NR-maali. Joo. Ootteko muuten, onks Ude pelannut paljon NR-illä, pleikkarilla, NHL? No en mä hirveesti, mutta silloin kun oli Sega vuonna 96, niin sitä jonkun verran tuli pelattua. Mites Jere? Kyllä tulee pelattua. Mutta siis kai te tiedätte, että mähän veisin teet molemmat tossa. Niin, no joo. Niin, no jos siinä on enemmän nappeja kuin Sega 96 nykyään ohjaamessa, niin sitten voi olla ehkä pieni sauma. Porissa homma on lähtenyt toimimaan entistä paremmin Odena. Pääsikö antiko passi vielä? Aika kermaa oli hieno suoritus. Hei, oikeasti. Tollaista kuvio on ihan ansaittua ykköskärkipaikka tuossa sarjassa. Kyllä. Aivan ehdottomasti. Oliko niin sanottu korvalehtisyöttö? No. Tai näkikö? No kyllä mä sanoin, että tuossa nähdään, että kun on voitettu paljon pelejä, niin se rupeaa olla itseluottamus niin aika kunnossa kaikilla ja pystytään tekemään kaikki ihmissuorituksia. Tässäkin niin mieletön suoritus ja kolme äijää yhdellä syötöllä pihalle ja näkemiin. Olisiko pitänyt pakisyöksi? Mitä on Sude tehnyt? 4-4? Mä oon sitten ihan noikea mennyt ottaa yhden miinuksessa. Tihkannut ja soitanut pöydän varauksen illalla. Ude +3 tulossa. Kato, siellä on Artuccio. Totta kai. Mac Davidi. Voin olettaa, että on hieno. Ja onko se hieno? Kauden hienoin. Helposti. Oh. Mä oon kuullut semmoista uhua, että Mac Davidiltä saa kiekkoa pois tässä pelissä. Mutta ei se saa muutenkaan. Se on ihan ylivoimainen. Joo, se on ihan totta. Kärpät Jukurit. Kato, kun pyörittää. Laitto siitä. Menikö? Oliko puikko? Joo, toi on ollut tällä kaudella kyllä todella hyvä toi Petrus Palmu. Mistä välistä? Puikko se meni. Joo, en tiedä. Aivan ylivoimainen ollut tänä vuonna. Ja toi on ihan NR-kamaa toi jätkä, mutta mä en tiedä, että samalla kun on niitä, tiedätkö mitä laitetaan tuonne, että pippelillä pystytään pumppaamaan, niin pitäisikö pituutta vähän? Ai vakuumi pidennyt. Kerrotko sä enemmän uuden mieleen, mikä se on semmoinen pippelipumppu? Niin kuin, en mä tiedä, mikä se on. Mä oon just niin mainoksina. Hei, mä voin kyllä palauttaa sen, jos mä joku päivä. Tepsi pelikas. Siellä, tässä tosiaan niin... Joo. Pantari. Kato. Oi, olipa hieno maali. Oli. Siinä sahattiin kyllä Pelsujan puolustus niin sanotusti halki. Oliko se YV? Tää on harvinaisen surullinen matsi, missä Eki tippui ja ei jatka enää. Kyllä tossa players. Näkee hädän tossa noin. Katon. Ihan levällä koko pappa. Joo. Älä juokse kiekon perässä. Ehkä ne tarvii sen 100 tonne, että joku koutsaa. Totakin. Niin. Otetaan sitten viikon kohokohta, eli what the fuck hetki. What the fuck? Viikon what the fuck? Pääsinä siitä huolimatta IFK teki 2 maalia. Ai. Nälkäinen maila. Oli. Mitä? Siihen se jää. Kyllä taas Veskarille, jos mä olisin coachi, kun se tulee sinne
erätauolla, niin mä sanoisin ihan rehellisesti, että hei, et pysy siellä omaa alueella. Mitä? Anna pakkia hoitaa toi homma. Ei, mä sanoisin koutsina tälle karteikille, että huomenna ei tarvitse tulla duuniin. Jää kotiin vaan. Kattele tuota videoa pari kertaa. Tuleeko semmoinen isällinen taas taputus polveleudeen? Oli, joo. Eiköhän se ollut siinä? Eikö tosi? Vähän huiliin. Keitetäänkö lähtökahvit? Mitäs siellä tapahtuu? Siellä on otettu kiekko lapaa ja siellä on Florida pukumiehet viereisessä aitiossa. Siellä on otettu mailla käteen niin sanotusti. No. Pitkää päätyjä perää. Tältä näyttää rakkaus oikeasti, kun rakastaa peliä, niin tältä se näyttää. Hei, sit mennään jo perinteeksi muodostuneeseen viikkohaasteen pari. Muistelkaa jätkät, mitä siellä on meillä tällä viikolla viikkohaasteessa. En muista yhtään. Mitään haju. Ei mitään haju. Katsotaan. Kun on palannut pihviin. Nyt on ylimielisyys. Ai! Siitä ei. Ei! Woppa! Woppa! Todella pitkä. Löytyykö keskeltä? Mä voin vähän jees. Ylittikö viiva? Ei, käydään 3 sekunnin sääntö. Okei, okei. Okay. Ei. Mut kakkonen. Kakkonen. Ei. Ei. Ota se sillä lastalla. No ei, vastaa otat sieltä grillistä. Niin. Ai niin, just. No niin, nyt tulee muksulle ruokaa siitä. Ei, koiran ruokaa. Ei vieläkään. Kaikki jo koirille. Ja sinne meni. Mä lähden himoon. Ei! Anna viimeinen. Anna nyt viimeinen. Eikä siellä päittää. Nolla. Miten mä olin noin huono? Häve. Se oli puhdas. Sitten ensimmäinen coming right up. No niin. Oi vähän, mä järjestän. Oi, 3 sekunnin sääntö. Ei kerennyt. Ei kerennyt. Sä aloittaa sen. Oi, jumala. Mä sanoin, että se pehkosenkin. Okei, nälkää, täällä grillipi. Ei! Heti kun vähän aukkaa. Vähän ottaa jo. Anna lisää paskaa vaan. Anna vaan, ei. Vähän henkistä. Anna lisää. Ei. Anna lisää. Ei. Come on. Kato, sieltä tulee Black Angus tiimi. Ei! Laitat sen no niin. Sisään. Tästä hidastus. Anna mennä nyt. Oh, ei! Kiitos äijän. Noli. Noli kolme. Hui! Se on tässä studiossa vaan yksi grillimaisteri ja se on meikäläinen. No onneks olkoon. Onneks olkoon. Kerrankin tälleen näin ja hei, tiedättekö mitä? Uusi mestari on syntynyt. Mies on käännellyt pihvejä. No sen huomaa, no, kyllä. Kyllä on käännellyt. Mutta äijät, te voitte kysyä Daniltä vähän neuvoa, että miten pidetään kädessä lasta. Ai ai. Wow! Lähdetään katsoa tulevia ottelutärppejä ja E-liigassa. Semifinaalit, HIFK:i Tepsi, Sportti Tappara. Perjantaina kello 20, kello 17 ja kova studio prepannut HIFK:i Tappara finaalia sinne Nicke Danielsia ja Artuccionia. Kyllä se meikäläisellä on ainakin ihan selkeä finaali tästä. No kyllä se mullekin on, mutta sitten pelottavaa hyvin pelaa tuo Tepsikin tällä hetkellä. Mutta we'll see. We will see ja näitä otteluita pystyy seuraamaan sieltä assembly.org kautta E-liiga ja siellä on linkit sitten matseihin, jos haluatte niitä katsoa. Mitäs liigapuolelle perjantaina pelataan? Kermanen, IFK, Tappara. Molemmat hirveässä liekissä tällä hetkellä Nordiksella. Jos ei olisi koronaa tai noita, niin siellä on sali aivan täynnä ja hyvä meininki. Mutta toivottavasti silti saataisiin hyvä peliaika. Se on. Kiitos katsojille ensi viikkoa. Moro. Moro. Kerro vähän sit pumpusta. Toimiiko se? Siis se on järjetön innovaatio. Hei, tiedätkö se?